He's the most successful foreign element in Swedish trotting. Finnish flash Jorma Kontio just loves to beat the Swedes, and it's seldom he doesn't succeed. Minun osalta on mennyt täällä Ruotsissa tosi hyvin ja niin päässyt hyvin tähän systeemiin mukaan, että on nyt 10 vuotta toiminut täällä ja hyvin otettu vastaan ja omasta mielestä on mennyt kaikki oikein hyvin. Kyllä mä tykkään, että Ruotsissa on suurinta mitä on saavuttanut, niin on terpyvoitto. Kontio is a true veteran who's also made his name in history. No Finn has ever won as many races as him, and you can be sure that there are many more wins to come.